No niin, ja hyvää huomenta. Farming Simulator Suomi. Klubi. Farming Simulator Klubi Suomi. Suomi Klubi ja Klubi Suomi. Okei, elikkä lähdetään katsomaan nyt sitten täällä tuota noin. Noin. Elikkä DLC-touhuja tutkitaan, elikkä toi Roba DLC maksaa näköjään 7,99 €. Ja joilla on tuo season passi, niin sehän tulee ilmaiseksi sitten niille. Sitten katsotaan. Maaliskuun 13. päivä on niinkö saatavana. Mitäs täältä nyt sitten tulee? Tollanen kone. Jep. Elikkä tosta Roba Tiger 6XL Info. Pläjäys. Details. Heppoja löytyy 768, 40 kilometriä tunnissa ja kapasiteetti on 43 000 litraa. Tossa on sitten sokerijuurikkaan keruupää, Beet Harvesteri 4 metriä työleveys, keruupään kuljetusvaunu, sitten löytyy Roba Keiler 2, perunaharvesteri, 150 heppasen koneen vaatii vetämään, työleveys 2 metriä, kapasiteetti on toi 10 tonnia. Sitten seuraava, eli Roba Maus Vitoinen Beet Harvesting, eli tämä on siis kerukone, joka kerätään sokerijuurikkaat aumoista, jos ne jätetään sinne tehdä auma pellolle, niin kerätään siitä. Eli joo, jokainen tietää mikä on auma, ehkä. 354 heppaa 40 kilometriä tunnissa. Sitten on Roba Narrows Mouse Miski. Miksi miski? 354 heppaa 40 kilsaa tunnissa. Tässä nyt ei kerrota sitten siitä sen enempää, että mihin tämä on tarkoitettu, tämä masiina. Todennäköisesti se on joku päätellen tosta, niin joku keruu kone, mutta ei ole laitettu, että mitä kerätään, mistä kerätään, milloin kerätään, kerätäänkö mitään mistään, mutta kumminkin semmoinen masina olisi tulossa sitten. Kurkataan nyt sitten samalla modirintama kerran olla, että mitä konsolipuolelle ollaan lykäämässä tässä vaiheessa. Eli tänne nyt ei ole ainakaan vielä tullut mitään uutta. Tässä on nämä vanhat, mitä tuli hiljakkoin. Otetaan sitten. Missäs on mun. Missä mun kaikki on? Tuolta tommonen. Täällä on sitten toi Woodshire Arctic Clockin Sunshine Valley Farm ja Spectacle Islandin päivitys.
että se ei ole nyt mitään uutta. Joo. Elikkä siinäpä sitä sitten ollaan taas, että tuota niin. Ei pysty sanomaan varmaksi, tuleeko tänään modeja vai eikö tuu. Tulee jos tulee, ei tuu jos ei tuu. Mutta tota, päätellen tosta eilisestä modien vähentymisestä tuolla testilistalla, niin tänään olisi jonkinnäköinen modikavalkaadi tulos. Katsotaan, onko luvassa kaivinkonesadetta vai ei. Mutta näillä mennään ja tähän on päädytty ja tänne tullaan. Kiitos kaikille katsojille. Ja nähdään, kuullaan näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Se on moi moi!